Jotenkin mulla on ollut aina semmoinen olo, että jos mulla on vene, sen pitää toimia aurinkoenergialla ja moottori luonnollisesti tässä tapauksessa on sitten sähköllä toimiva. Pitää olla edulliset käyttökustannukset, helppo huoltaa, eli käytännössä jos kaikki komponentit sit saisi irti ja pestyä aina kerran kesässä, niin siinä olisi huoltotoimenpiteet. Akut todennäköisesti joutuu ottaa aina talveajaksi säilyä. Ajonopeus 3-5 km tunnissa, siihen kuha tarttuu. Ei ole tarkoitus puottaa kovaa tällä veneellä. Mä haluan, että se vene toimii kaukosäätimellä, eli langattomasti, koska mun mielestä se on aavistuksen kivikautista, että veneessä pitää olla joku tietty piste, mistä hallinnoidaan ja ohjataan venettä. Veneen pitää olla tyylikästä, ei ole tarkoitus, että siitä tulee mikään kodinkoneen muotoinen bellavene, vaan saa olla rouhea. Ehkä jopa tämmöinen industrial-henkinen, mutta jotain semmoista tyylikkyyttä ja uutta siinä saa olla. Eikä siinä alkaa olla suunnitelma pikkuhiljaa valmista. Mä lähden metsästään seuraavaksi venettä ja moottoreita ja komponentteja ja aika pitkälti myös tekijöitäkin. Että näillä ei kauheasti loihdita, mutta ideoita riittää. Tulee tää yrkkeä.